No niin, otetaan vastaus vähän kauppakassia ja sitten perään jääkaappikatsaus, kun en tuossa kerennyt sitä aiempaa kauppakassia, niin ottaa, kun oli vähän kiirusta. Kävin tosiaan Tokmanilla, piti tuonne pölyhuiska hommata, kenkihin uudet tuommoiset, talvi on tuloillaan, kynsviiloja. Tämmösen sai Lidlistä ilmatteeksi. Toi oli ilmeisesti joku uutuustuote ja niitä jakeli siinä kassojen päätössä. K-Marketista ostin vähän sipsukkaa. Mitäs muuta meillä täällä on? Hammasharjan pääty. Ja mä en edes tiedä, että kelepaako ne tuohon meikäläisen systeemiin, mutta ei sillä nyt on niin väliä. Sukkia. Kympillä 10 paria. Sitten pyykinpesuainetta oli tarjouksessa tämmönen mötikkä 3,5 euroa. Minä en tiedä onko se edes halapa, mutta ihan sama. Sitten uudet verkkarit. Samanlaiset kuin mulla mitä viimeksi osti. Toinen pari niitä. Sitten on vinyylikäsineitä, olisi tarkoitus tässä johonain päivänä onnistunut viemäri ja mikä helvetti se nyt oikein onkin. Niin tuo hajulukko puhistaa, hyvä olla hanskat kässäsi. Sitten vihdoinkin saa aikaiseksi ostettua kynsileikkuri. En mä kyllä tiedä, että miten näistä tuli saatana 50 perkele nyt ostosten hinnassa. Pitäis melkein kaivaa se kuitti jostain kautta, että mikä helvetti siinä maksaa niin paljon. Lähti sitten valittamaan. No en tiedä, nuo oli 13 euroa, oli 10, 23 euroa, tuli 6 euroa, 29 euroa, tuli pari euroa, reilu 30, no oli 6 euroa, 36 euroa. Tuo oli se, no siinä oli se 40, no oli vaan pari euroa. Niin ja pari rekisterikilven valon, niin polttimoita piti ottaa, ne oli pari euroa. No kai niistä saattaa tulla se 50 sitten. No ihan sama. Jees, katsotaanpas sitten mitäs kaikkea kivaa täällä jääkaapissa on. Joo, Lidlistä otin tuommoista. Sitten K-Marketista Hodaria, Lidlistä lihaperunasoseen laatikon ja pari jauhelihaa lisää ja maitotuotteita ja K-Marketista pari jahavaa ja Lidlistä vielä tämmösiä. Nyt perkele kerkes sulaakin tuossa jo. Ei sille voi mitään. Niin joo, ja K-Marketista totta kai tupakkaa piti ostaa. Jees box. Joo, eihän tässä. Niin ja sitten K-Marketista oli vielä semmonen pita pullet porkki piti testata. Ihan hyvä oli maku. Ihan hyvä oli se maku, joo. Mutta jees, seuraavassa videossa minä valitan siitä, kun auto ei mennyt katastuksesta läpi ja mitä kaikkea muuta mun akuankkatuuri on tällä kertaa tuonut esille. Joten se on kiitos ja hyvästi.